No, mun nimi on Sirpa Kuokka. Mä oon ollut täällä Metsä Groupissa nyt hieman vajaan 4 vuotta ja toiminut on tuomunut erilaisissa kehittämisen johtotehtävissä. On tullut meidän tukifunktioissa taloushallinnon puolella ja nyt tällä hetkellä teen vastaavanlaista tehtävää tuolla meidän tietohallinnon puolella. Metsä Groupissa johtamisessa hyvin vahvasti on esillä tämmöinen reilu, mutta vaativa johtaminen. Ja omassa työssäni tämä erityisesti tarkoittaa sitä, että reilua on se, että minä johtajana pystyn omalle tiimilleni mahdollisimman selkeästi ne tavoitteet asettamaan, niin mihin me olemme pyrkimässä ja sitten mahdollistan sille omalle tiimille niiden tavoitteiden saavuttamisen. No tietysti uudistuminen ja innovaatiot on tietysti suuri osa ja tärkeä osa meidän tulevaisuutta ja tärkeää tässä tietysti on saada ne parhaat ja osaavat ihmiset osaksi tätä meidän organisaatiota ja tekemään yhdessä töitä sitten meidän yhtiön tavoitteiden mukaisesti. Meillä on paljon panostettu nimenomaan johtamiseen ja johtamisen kyvykkyyksiin. Ollaan juuri saatu aikaista hieno manuaali, jossa käytännön tasolla annetaan sitten meille esimiehille ja ihan käytännön neuvoja, kuinka toimia johtamistilanteissa. Metsä Group tietysti hyvin kotimainen suomalainen yritys, vaikka ollaankin kansainvälinen iso yritys. Meillä on juuret hyvin syvällä suomalaisessa maaperässä. Itse olen kokenut oma urani aikana erilaisia organisaatioita, mutta Metsä Group on hyvin kodikas organisaatio. Se on ihmisen kokoinen organisaatio. Meillä on täällä hyvä henki ja hyvä yhteisö, tämä metsähenki, jota me täällä saadaan ylläpidettyä hyvällä porukalla.